Miksi nostaa tuossa edessä, me ollaan tässä perässä. Tuo jatkaa pelissä. Äänekosken keskustaan kääntyy, ajoi pysäytyksestä läpi. Se ei tunne paikkaa. Suoraan pitää keskustan suuntaan. Onko ne pyörät missä? Äänekosken keskustassa ollaan ja 140 on keskinopeus vielä kyllä. Kääntyy oikealle, eli ammattikoululle. Ammattikoulun suuntaan. Nyt me päästään Vetää hiekkatielle tänne ammattikoulun suuntaan. Ammattikoulun ohi mentiin. Nyt mennään teollisuusalueelle. Nyt Piisistä tänne heti tänne tehtaan portille. Portit kiinni. Portit kiinni, tehtaan portit kiinni. Otetaan sinne